Kjell hakemaan kiekkoa. Kjell, joka aloitti Espoossa ja jatkaa sitten pitkä kiekko tuosta, jatkaa Espoossa tämän pelin jälkeen, niin se sanoo. Niinhän sitten mulle kertoo. Joo. Pitkän tähtäimen suunnitelma. Aina yritysratkaisu. Lisä- ja yhteystiedot www.aina.fi. Halpalle mennyt johtoon. Hyvä putko. Eilen aloittama Karsi Ismasen kanssa Jypin päädyssä. Aloitusvoitto siitä kaikista huolimatta. Siellä ohjaa Keinänen maalin edessä, muuten siniviiva Vehnon verkkoon ja tilanne on 3-1 HPK:lle. 3-1 HPK, Sinullekin anna ja häneen sanoa. Pysyt ajan tasalla. HPK. 50 ja osa jyväskyläläisistä äänestää jaloillaan tilanteesta. Katsomosta nimittäin aika ei. Tämä vielä tulematta. Mastinen Jani kyllä otti juttuja tuolla. Keikka ja Mäenpää sai, niinkään. Mäenpää sai ainakin. Ja Hassinen sai. Mä en tiedä tuota on. Joo, selvä. Elikkä Hassiselle syöttö kauden 9. Ja Mäenpäälle kauden 7. Näin on. Ja sitten Keikalle tulee tosta kauden... Keikalla on muuten syöttöpistekin jo kauden 6. maali ja syöttöpisteitä on Keinäsellä 7. Ja 3-1 ovat numerot HPK:lle aika yllättäen sitten tässä kolmannen erän puolivälissä. Minuutin sisään on paukahtanut tuossa, oikeastaan 1,5 minuuttia on paukahtanut 2 kertaa tuolla Valliheimon takana. Ja toisin oli semmoinen ohjaus tuosta maalin edestä, että ei mitään ollut Valliheimolla kyllä siihen jakoon, kun Keikalla oli lapasopivassa kulmassa siinä ja sieltä Valliheimon käsien ylitse kiekko sitten napsahti. Kun ne Valliheimon kädet on yhtyen, niin Forsberg keskialueelta yleisesti kiekko HPK päätyy. Sitten Reunuksella nyt pitää taistella kyllä kerronkin, ei 3-1 vielä kerro yhtään mitään tässä ottelussa. Yhtä nopeasti se naapurin puolesta minuutissa ne maalit värkkää, jos niikseen tulee, jos ei kelkka luista. Naiden tulee vaihdosta, Mäenpää jättää kiekko HPK maalin taakse ja hauska katsoa tuo Jypin ryhmitys, kun se lähtee tuosta keskialueesta tuossa peruuttaan. Linjaa. Tuossa ei oikeastaan muuta vaihtoehtoa avata kun lähtee pakkien nousuun. Näin on, pakki tuossa ei pääse muuten minkään. Nyt pääsee Naiden nouseen, eli saadaan pystyy sinne Vihkolle. Ai, siinä oli tosi hyvä yritys, mutta ei aivan nassannut. Kiekko Jypin alueelle, sitten Kjellarsson leikkailee pikkusen, mutta onnistuu siinä. Niin tulee tuuli. Kyllä, hyvä poikittais on Kjellarssonin HPK purku ja kiekko Jyppi päätyy pitkään ja annetaan Kjellarsson hakee Jypin päädystä. 13,5 minuuttia ottelu kolmannen erää. Se osui mukaan joo. No sitten se osui. Laitaan se on kyllä. Kyllä on pidemmältä kiekko keskialueelle. Koivu, Miikka Koivu. Ei ole sukua, tai Erkki Koivu. Ei ole sukua ilmeisesti Turun Koivuille. Jypiltä huono syöttö, sitten Miikka Männikkä keskialueelta kiekko HPK päätyy ja Hietanen ajaa sinne Hannuksen kanssa vauhdilla. Sitten Miika Niemi, Mika. Kyllä Jyp sieltä veivaa koko ajan tilannetta, Janne Lahti. Saa siitä kiekko haltuunsa ja vastaista paikasta Jaska katsoo keskialueelta parhaasti jotain kiekko Jypin alueelle ja ottaa vaihdosta. Päivänen Hassinen. Keinänen tulee siitä, sitten siellä on Mäenpää Hietanen puolustuksessa, kiekko Hietasella ja nyt vaan äkkiä ylös, kun siellä on Jypiltä tilaa ja näiseltä ohjaa Väiseltä kiekko Jypin päätyy. Hassinen häiritsee alalta saakka Jypin hyökkäykseen lähtöön hyvin, Keinänen napauttaa keskialueella Jypin hyökkäjältä kiekko pois ja siellä on Henriksson paasilla edessä. Hassinen hyvä veto ja tippa nappa, ettei Valliheimo impannut sitä tuolta jalkansa kautta sisään. Henriksson oli aika pahasti Hassisen jaloissa, mutta silloin ei mahdollisuus mitään tuomarikin